Nyt ollaan Harjajoen liikennepaikalla täällä Kuusamon kenttäradalla. Tää oli 3-raiteinen liikennepaikka ja tässä oli 230 metrin pituiset sivuraiteet. Tällä liikennepaikalla ei ollut rakennuksia. Tässä Harjajoen liikennepaikan vieressä oli myöskin Harjajoen leiri, joka oli puolalaisten työvelvollisten ja venäläisten sotavankien työleiri. Ja tässä on myös Taivalkosken kunnan pystyttämät kyltit paikalla kertomassa tämän alueen historiasta. Tästä kun lähdetään tuonne metsään päin, niin me löydetään ton leirin jäänteitä aika paljon. Tässä oli muun muassa Lennatin parakin jäänteet. Sitten ton lammen rannassa tommoset kellarit luhistuneena. Ja sitten erilaisia korsuja ja muitakin rakenteita löytyy aika paljon täältä maastosta. Tässä on esimerkiksi uunin perustukset. Tämän Harjajoen aseman sijainti oli senkin kannalta strateginen, että tästä rakennettiin 2 kilometrin pituinen pistoraide tonne Koitijärven matoperään. Ja siitä oli sitten lauttayhteys läheiselle Oulu-Kuusamo maantielle, josta pitkin kuljetettiin sitten edestakaisin tavaraliikennettä myös tonne kenttäradalle. 3-raiteisen ratapihan, Harjajoen leirin ja satamaraiteen lisäksi täällä on myöskin sitten venäläisten vankien hauta, jossa on perimätiedon mukaan 13 venäläistä vankia haudattuna. Tänne radan rakennustyömaalle kuoli siis satoja ihmisiä ja suurin osa niistä haudattiin vaan metsään tai jopa ratapenkkaan, mutta tämmöisiä varsinaisia hautapaikkojakin on muutama tämän matkan varrella kyllä nähtävissä. Täällä oli parhaimmillaan yli 3000 vankia tai muuta työntekijää kenttäradalla hommissa. Tosiaan aika luonnonkaunilla paikalla tuommoinen 13 vangin hautapaikka.